Morjesta kaikille, se on Gorilli tässä ja tervetuloa seuraamaan No Rulebook-videon kolmatta osaa. Ja ensimmäinen peli tosiaan alkoi nytten ja katsotaan mitä näistä tulee. Tälle anniversarin jälkeen on kiva pelata vähän tämmöisiä normaalimpia matseja. Ja tuttuun tapaahan me yritetään viedä suurveita tavarat. Joo, siinä on se ikkuna, mä tiedän kyllä sen verran. Paitsi että se meni oikealle. Eikä vasemmalle. Mä teen sitä. Sitä juoksee vaan niinku ympyrää. No ei se mitään. Tavara sulta, se riittää. Sä oot juossu siihen paskaa jo. Älä välttele sitä ihan turhaa. Sulla on litheksokki. Wow! Ei ollut vai? Se ei varmaan odottanut tota, niin se teki. Sen takia tota noin. Ei yrittänyt väistää sitä. Mä feikkasin niin... Ai tiet on kaksi! Mä feikkasin niin paljon äsken. No kyllä mä kerran tota... Kyllä mä kerran käytin powervissiin. Mä olin ihan varma, että se olisi dodgenut. No eipä sitten. Se vaan juoksee tätä ympäri. Tuolla olisi ollut generaattori, mutta otetaan nyt tää kiinni, kun... Jos saadaan... 200 IQ-pelaajia. Tai sitten ne. Mennään sitten tuolle keneelle sitten, kun siellä on toi survi. Potkastaan tää keneä. Tai sitten ei potkasta. No well. Onks täällä kaikilla lamppu vai kuvitteleks mä vaan? Hei. Nyt se veen holtaaminen sitten. Olisiko aika opetella pelaamaan? Mä olin ihan varma, että se... No niin, kyllä nämä survit, näillä on peliälyä. Nämä osaa väistää noita hyökkäyksiä kyllä. Siitä ei ole epäilystä. Oh man! Mä otan perseeseen aika pahastikin. Näytäkö kaikki eri kenejä vai? Älkää nyt sanoa. Aikamoinen distanssi, huomaatteko? Niinku ihan vitumoinen distanssi. Mä jäin jumiin tohon, tää imas mut tohon kulmaan tää peli. Mitä vittua? Ei mä mut tuohon kulmaan. Vai oliko se joku lakipiikki? Joo, tota, taisi nyt vähän mennä vituiksi tää homma. Sulla ei oo mitään balance landingin, sulla ei voi olla enää. Siis oikeesti, miten tätä tyyppiä ei saa oikeesti niinku kiinni? Joo, karsipallot, hieno homma, kiitos. V pohjassa. Miten tuhota peli yhden chasen avulla? Mut siis tota... Siis kesti oikeesti ihan vitun kauan saada tää tyyppi kiinni. Mä en ymmärrä niinku... Siis oliks siellä toi... Overcome vai miten vitus oli noin nopea? Tai sai noin paljon distanssia. Ehkä mä vaan paska pelaan. Ei voi mitä. Joo, siinä on palletti. Siinä on kaksikin pallettia. Mä et usko siihen, että mä käytän polveria vai? Yritän nyt edes vähän väistää niitä, kiitos. Että kun tää on aina tää sama juttu. Vedät powerilla ohi, niin survittu sillä... Oh my god, vaihdetaan loopia! Saatanen paska. Noin, käykö vittuilla hyvälle pyramidille? V-holtaaminen on mulle suoraan vittuilla, kun et sä anna mun pelaa tehdä flikkejä tai mitään muuta. Se on se, minkä takia mä, että killeri kuitenkin pelaa. Mä oon pelannut tämänkin aika liian reilusti. Tosin ei näin kovin paljon kenejä russannut, mutta... Periaatteessa mun pitäisi ottaa toi nyt pois pelistä. Itseasiassa mä aion ottaa sen pois pelistä. Koska... Nää on käyttänyt ihan... Tullaan balance landing shock. Niillä on lamppu varmasti siellä jossain. Okei, se tiputtautuu alas. Mitä vittua? Tää se, ei tota mennä sinne suuntaan, niin mä olisin halunnut sen mennä. Kyllä, se on just näin. Se on juurikin näin. Kolme koukkua. Kolme geneä tehty. Not good. Kontrollit pitää sveltäkin takaisin. Vaikka sitten tunneloimalla tai...
Noidilla tai en mä tiedä. Mun kävi tuuri, että mä löysin ton kaverin. Okei. Okay. Yksi varmaan tekee soolona. Jossain. Distortionia ei löydy. Mikä ei tietenkään yllättänyt meikäläistä. No niin, uusinta yritys. Katsotaan, onko se yhtä hyvä tällä kertaa. Okei, sulla ei vissiin ole lithe ainakaan. Oh man, mikä ne teki? Ton tuolla. Voi vittu, nyt on paha, nyt on paha. Veee, juostaan kulmaan, juostaan kulmaan. Paha. Oh my fucking god, mä vihaan kun nää. Ei saatana, siis tää on niinku... No niin! Tuliko paniikki kaverille? Mun pitäis nyt tunneloida tää Will. Mä haluun voittaa tän vielä. Tai no, kukaan nyt määrittelee minkäkin voitoksi. Mikä vittu, suomen kieli on kyllä vittu vaikee. Ehkä mä en sittenkään lähde tunneloimaan sitä vielä. Vaikka mun pitäisi. Mitä toi niinku tekee tuolla? Vaan arkkuilla. Joo, vee pohjassa lähdetään karkuun heti. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Sinne just, sinne haluat sä mennä. Sä menet sinne, se on paska paikka. Get wrecked, mate, get wrecked, mate. Ei voi muuta sanoa. Get wrecked by Flick, enkä sä nähnyt missä oot. Tää ei kuole vielä, se on ehkä hyvä asia. Ehkä, mä tiedän. Okei, ne on tossakin elä, mutta täytyy saada nopeasti noita-alue. Ihan vitun nopeasti. Sulla on Atrexokki. Okay. Joo, tää itse asiassa nyt on hyvä tilanne. Nyt on hyvä tilanne. Nyt on hyvä tilanne. Ei blast mine. Ah, perkele. Joo, just näin. Ja nyt pitäis vaan nostaa se niinku oikeesti. Rip. Oh well. Se ei lamppu. Se tekee sitä, mä tiesin. Jep. Bill kuolee. Ja Bill on tuolla, joten mä otan Billin. Joten... Jep, ne on molemmat injuredissa. Ihan vitun hyvä asia. Eli molemmat pitää ääntä. Toi on broken toi yks. Toinen ovi on tuolla. Mihin vittuun ne menis? Juoksisko ne ihan oikeesti suoraan tänne? Eiku ne he alas? Eiks sulla on toi perkki? Voi vittu, nyt on paha. Eiku on pinkkaa mikä toi oli. Not good! Ne tietää missä nuori on aika varmasti. Ei oo juossu tonne ainakaan, eikä tonne vielä. Ne näkee varmasti missä Noeri on. Mä näen Noeden tosta. Voi vittu, ne on tuolla jo. Voi voi. Toi oli selkeesti huonossa. Keränsä. Se on käynyt tässä vaan. Vittu. Mut outplayer. Ja mä vihan tää karttaa muutenkin sillä lailla. Siinä mielessä, että on ihan vitun pimeä. Tää ei mennyt putkeen nyt. Tää tuhotaan Noeria. Okei, mä näen perijäljet. Vitun hyvä. Okei, hyvä. Mä voin saada 3K tästä vielä. Potentiaalisesti. Se mä kusettaa ihan pahasti. Paitsi jos toi pääsee hatchista tai jotain muuta vastaan. Oh my man. Good. Aha. Joo joo. Oh, ei. Mä en päästä sua sieltä kautta. Tän pakotan sit sinne suuntaan. Tarkoituksella. Se saattaa olla tuolla ovella. Hyvä yritti. Te antoi sille hatchin mahdollisuus. Koska lähti heti ulos. Ei olisi voinut tehdä mitään muuta. En mä sua tietenkään ulos päästä, koska... No voitto hinnalla millä hyvänsä. Hei, 3K! Olen kyllä
on kyllä tyytyväinen suoritukseen, että noinkin pitkä chase tuossa oli alussa, niin survit, en mä tiedä mitä siellä vittu tapahtui, mutta... Ei ne aika keneä kovin aktiivisesti tehnyt siinä kohtaa, tai sit paattolla te teki, ehkä ne vaan spreadas eri geneillä ja siinä meni aikaa sen takia niin kauan. En tiedä mitä tapahtui, mutta oli kyllä tyytyväinen, oli ihan hienoja osumia välillä, tommosia niinku sokkuosumia. Ei varmaan tule kyllä yhtään GG:tä, tulee varmaan, ei tule varmaan yhtään mitään. Niinku, pitäis melkein sanoa se GG easy, niin jät saattais tulla jotain sanomista, mutta ei nyt ihan tarkoituksella haeta niitä mitään valituksia tai suolaa. Siinä on kyllä, tai no haetaan noidin avulla, mutta jos ei joku valita noidista, niin sitten ei valita noidista. Välillä niitä valittaa. Välillä niitä valittelijoita on. 4 on paikalla, 3 on paikalla. Tai on ollut. Siellä ei ole enää. Pari sanoo GG, mä oon yllättynyt. Mutta joo, siellähän se oli. Second Windy. Niin kuin mainitsin tossa. Renatolla on Second Windy, Dead Hardy, Resilienssia, Will Make It, Williamilla eli Billillä on Deja Vu, Balance Landing, Resilience, Indred, Tableilla Off The Record, Prove Thy Selfie, Resilience, 3 Resilience, 3 Resilience suora ja Windows of Opportunity. Ja toisella Tableilla on Dead Hardy, Resilience, Deliverance ja Decisive Strike. Mitä näistä perkeistä voi päätellä, mitä kavereilla oli, niin kyllä, sinne on tultu pakenemaan. Ei tossa voi oikein mitään muuta sanoa kuin pelkkää hyvää perkkiä mukana. Ei nyt kaikki ihan metaa kuitenkaan, mutta metaperkkejä kuitenkin aika paljon. Mut joo, mä oon yllättynyt siitä, että siellä oli 4 resilienseä. Resilienseä on kyllä, no mä en tiedä. Kyllä sen välillä huomaa ihan... Kun käyttää kille tätä pyramidin poweriakin, että siellä on resilience, jos se ehtii vauhtaa ja väistää sen hyökkäyksen. Mutta useimmiten kyllä toi resilience ei ole ongelma tälle pyramidin powerille. Ja tosiaan palatakseni vielä Billin kanssa olevan siihen ensimmäisen chasein, sehän oli aivan liian ylipitkä, tai aivan liian pitkä. En suosittele koskaan ottamaan noin pitkää chasea kenenkään kanssa. Mutta ajattelin ottaa niin kuin eri tyyppejä kiinni. Ja en mä tiedä kannattiko se tässä matsissa kannatti, koska survit ei tuntunut tuntunut tekemän geneen niin kauhean vauhdikkaasti. Mutta joo, Billi oli pakko ottaa pois siinä loppuvaiheella sitten, kun tiesin, että hän tulee kuoleen siihen seuraavaan koukkuun, että ehdottomasti otin hänet sitten. Ja 3 lamppua siellä näemä oli, en katsonut ennen pelien menemistä loppuun sen tarkemmin. Mut joo, hei, tää oli hyvä eka matsi ja katsotaan sitten millainen seuraava matsi, joten eiköhän mennä sen pariin. Noin, seuraavan matsin aika ja jotenkin oudosti taas päädyn tähän paskakarttaan. Ja pelasin tässä eilen ja oli aivan perseestä jo, mutta katsotaan mitä tästä tulee nyt sitten taas. Mä vihan tätä karttaa yli kaiken. Mä en todellakaan haluaisi pelata tätä, en koskaan. En vittu milloinkaan. Koska tää on vaan niin helvetin tylsä. Siis tää on niin vitun tylsä kartta pelata. Mihin se meni? Oho, nyt mä... Ja siis tohon tökkäsin tolleen. Niin tota, no nyt mä mukasin. Vaan. No, vittu sä oot tylsä. No, oho, tää saa pelata. Voin muuta sanoa kuin, että GG, sä oot hyvä. Okei, mun oli pakko vetää tosta, koska tosta ikkunasta ei voi enää vetää. Okei. No, tää matsi voi mennä miten menee, mä tiedän, että tää voi... Okei. Ahaa, se ei edes jäänyt siihen! Mitä vittua, kaveri? Okei. Okay. Mikä sun niinku... Siis et sä usko, että mä käytän poweria. No. Okei, okay, nyt se jäi niinku tohon sitten. No, mä en legit oikeesti tajua tän kaverin pelikirjaa. Vittu, en todellakaan. Vitu botti. No taas kyllä pelata tossa alussa ihan hyvin, mut sit se jotenkin niinku... En mä tiedä. Tässä, mä en osaa selittää.
Varmaan se menikin tänne päin. Se survi on täällä vaan. Ois kova jos olis, niin se menis toiselle puolelle. Joo, sulla on palaset landing zone. Tota ikkunaa siitä edes. No, oh well. No, sulla ei exhaust-perkkiä enää, niin... Tää ei vaikuta kovin hyvältä, tää kaveri, jos totta puhutaan. Aha, sä vedit sieltä! Siis mä olisin ihan voinut vaikka vannoa, että se niin kun jatkaa juoksemista vaan täysin suoraan, mutta ei se. Se oikeesti odotteli sen. Tässä on syy, minkä takia mä en niin kun anna line of sightin yleensä katketa survien kanssa, koska ne oikeesti niin kun, ne saattaa tehdä jotain täysin odottamatonta. Joo, vedäpä siitä ikkunasta. Ei siitä ole mitään hyötyä enää. Mut jos siinä on hei toi kellari. Noniin. Ja sit tulee kellarivalvet seuraavaksi. Ai että. Toi oli... Vähän helmi pelaus päätyä tänne, mutta... Mä otan tästä nyt kaiken ilan sitten irti. Vähän tänne tota... Antoi minun mahdollisuuden viedä... hänet. Mä en nyt jaksais kyllä silti kämppiä, mut... Katsotaan nyt. Voin mä tekeneen podcasta ja kattoo missä porukat. Koska on nowhere to hide it. Okei, tuolla ei oo ketään, ellei sit on distortion. Tuolla tehdään geneen. Jep. Yllätyksellisesti ne lähtee V-pohjassa juoksemaan niinku jokainen survi. Yleensä. No, mennään sitten tänne. Tehdään nyt näin tässä kohtaa, koska tonne ei pitäisi päästä mitenkään irti tosta. Jos nyt 2K tästä saataisiin, se olisi ihan kova. Ei paljon enää mitään muuta voisi tehdä. Tapoitte kaverinne. Joskus käy näin. Tää on kyllä ihan vitun hölmö, ei nyt millään pahalla. Joo, sinne vaan. Mennään sit tota häiritsee sitten vähän, tai sitten ei mennäkään. Täällä on tää kaveri. Yeah. No, siellä on 2 injuressa. Aha, no, esiin. Meni vähän vituiksi tää homma, ei voi mitään. Joo, se oli toi kaveri. Okei, no tunneloidaan sit. Eikä siinä muuta voi tehdä. Se käyttää balanssit, niin mä tiedän sen, mutta se käytti sen. Oh well. Joo. Ota blokkia. Tää lähtee pelistä pois. Sä oikeesti... Mitä?! Ei osunut tosta! Mikä vitun juttu nyt taas? Ja sä et siis tiennyt, että tästä voi vetää. Okei. Okay. For the people, anyone? No niin, lainatkaa 3 geneä, tota, hyvä niille. Joo, toi olisi pitänyt saada kontrolli takas tossa. Äsken, mutta enpä saanutkaan. Mä en saa jo podcastaa tätä, koska jos sitä tullaan tekemään, niin mä saan noidin ainakin. Toki mä haluaisin ensin iskun tähän surviin ennen kuin se on valmis, mutta... We'll see. Siellä ei oo pallettia enää. Hold W for the win. Kaada se. Älä kaada se. En ois halunnutkaan. Täällä on adrenaliini, mä oon ehkä vähän kyseessä. Oho. Mun pitäis laittaa tää häkkiin, koska mä haluaisin sen häkkiin. Mä en välttämättä nyt laita sitä häkkiin, koska mulla on noiri. Joten...
Mä vien sen vaikka tänne kulmaan. Tästä pikäsäkään. Mä olisin voinut viedä sen tuonne käytävältä, jotta mä halusin tänne. Sitten mun täytyis tota... Oi vittu, Noedi on tuolla tietysti. Oi jumalauta. Eikö tää... Ja tää on toisessa koukussa. Voi peräse. No mut hei, 2K potentiaalisesti. Ei ne aio tulla hakemaan. Ne avas vissiin. Ei ne oo avannut tätä toista. Mitä? Mistä? Ne odottelee siellä ovella vai? Really? Really, guys? No, 2K siitä tuli. Ei sillä voi mitä. Paskakartta. En tykkää kyllä yhtään. Jos mä pelaan tässä kartassa, niin sit mä haluan, että mulla on Unforeseen täällä. Unforeseen, koska... Tässä on niin paljon line of sightin rikkoja näissä sisäkartoissa, että se tekee pyramidin pelaamista tosi tylsän. Tosi tylsän. He was facecampin Sable. Hetkonen. Facecampin Sable. Hetkonen. Sable. Aa, niin. Niin, se tarkoitti sitä, että he was face camping pilkku Sable. Osaispa ihmiset kirjoittaa oikeasti lauseita. Tuossa tulee ensimmäisenä mieleen, että mä olisin face campannut Sablea, mutta siis, joo, totta kai. Kyllä mä face campasin. Ei, niin, mut ei face campaaminen tarkoita, että ei voisi tehdä tradeja. Mut he eivät halunneet tehdä tradeja. Se on jotenkin aika hauskaa, että joissakin peleissä sitten taas, missä sulla niin kun ei ole Noelia, niin ne porukat kyllä tulee pelastamaan. Sitten on sillä että ei tällä mitään Noedia ole, vaikka ne tiedä mun kaikkia perkkejä sillä joo. Mut joo, se oli... Niin kuin näkyy pisteestä, niin... Oli aika vitun tylsä matsi pelata. Tässä on ihan... Tää on ihan hyvä matsi siinä mielessä, että tässä voi nähdä, että kuinka tylsää on pelata joitakin matseja. Kun sä et vaan saa kontrollia mitenkään. Sä yrität niinku mindgameata esimerkiksi jotenkin survia, sä yrität niinku powerin kanssa. Sä käytät poweria ja välillä sitten sä et käytä poweria ja sitten menee kuitenkin vituiksi. Toi alkuhan oli se kaikista pahin mulla. Se meni niinku... Tuo Victorion kiinni saaminen oli ihan vitun tuskaa. Ja se on tuskaa ihan vaan senkin takia, niin kuin sanoin, että mä en tykkää pelata RPD:ssä. Kaikista sisäkartoista mä tykkään pelata vähiten niin kuin pyramidilla RPD:tä. Mä oon joutunut tänne aivan vitun liian monta kertaa viime aikoina, ja mä en ymmärrä miksi. Ihan senkin takia, että mut on ainakin kerran tänne laittu, mitä muistelisin. Mutta sitten mä oon päätynyt tänne ihan randomista. Mut katsotaan sitten perkkejä. Off the record, distortion, autodidact, bardic inspiration, off the record, deja vu, dead heart, made for this, resilience, off the record, decisive strike, dead heart, blast mine, off the record, saboteur, balanced landing. Adan Vittorian Talita ja Sablen Berg. Siinä oli blast mine ihan hauska, ei siinä mitään. Se mun mielestä se kaveri, kenellä oli ehkä niin kuin, no en mä tiedä, oli tällä Sablellakin suht rennot Bergit omasta mielestäni. Distortion on vaan ihan vitun ärsyttävä muutenkin, generally. No, niin no. Balanced landing off the record. Mut hei, se sai valueen balanced landingille. Ei voi ainakaan valittaa. Ei se kyllä paljon pisteitä saanut siitä, niin kuin en kyllä minäkään. Mutta olisin voinut saada enemmän, jos olisin Noedilla saanut jonkun ja jatkaa sitä peliä vielä, mutta... Ei onnistunut. Harmittaa ehkä vähän vaan tosiaan, että se oli se Victoria, ketä oli nyt pääty sinne koukkuun, niin ei tullut sitten pelastamaan edes. Mut täytyy nyt tämmönenkin matsi sitten nauhoittaa ainakin yksi, joka menee päin vittua suoraan sanottuna. Ja
Mä en tiedä. Älkää ottako tossa matsissa ainakaan meikäläistä mallia. Mä en edes oikeastaan tiedä, miten toi pitäisi pelata Pyramid Headenä. Kohteen vaihteleminen sisäkartoissa tämmöisellä killerillä, ketä ei pysty esimerkiksi teleporttaan niin kuin nurussa tai laitti, joka pääsee ihan vitun nopeasti paikasta toiseen, niin se on tosi tuskaa, se kohteen vaihteleminen. Mä oon kokenut sen ja kokeillut sitä vaihtaa kohdetta tässäkin kartassa. Ja mitä siinä käy? No siinä käy sillä, että siellä on just resityyppejä, niin kuin tää Vittorio, ketä istuu varmaan sitten geneillä, kun on injured ja suunnitelma voi backfirea, siis se, että sä hakkaat vaan porukkaa. Niin kuin edellisessä matsissa esimerkiksi siellä oli 3 resilienseä. Niin ne olisi farminnut, jos niillä ei niinku mitään hätää, niin ei ole koukus kertaakaan vielä ollut, niin ne voi siellä vaan tyytyväisenä injurenina tehdä kineen ja saada speedboosti. Mut hei, tää oli tämmönen matsi, paskamatsi. Mennään sitten viimeisen matsin pariin. Tervetuloa kolmannen ja viimeisen matsin pariin. Päädyttiin tähän. No, ihan ok killerikartta. En nyt varsinaisesti tykkää Pyramid Headinä tästäkään kartasta. Mutta ehkä tässä voi saada jotain pientä painetta päälle kartan koon takia. Mä varmaan tein siellä ensimmäisen generaattorin, joko mä rikon nää ovet, mutta mä en nyt halua rikkoa nää, koska mua kaduttaa, jos mä rikon näitä. Mä en edes tiedä, kannattaako näitä kaikkia rikkoa Pyramid Headinä, mutta mä olen tottunut rikkomaan tuon yhden alaoven tuolta myös. Tämän mä rikon ihan varmasti. No. Häh? Mä katsoin, että siinä oli 2, eikö sä lähti toiseen asiaan? Tuolla ei oo ainakaan voi ei. Ne jäljet kyllä näkyy tossa, että interesting. No. Distortion pelaaja. For you. Oletettavasti. No toi kene täytyy nyt, no täytyy antaa vaan mennä, sille ei voi mitään. Yllätys, että lähti heti tänne. Yllättyneet käsi ylös. Ei, ei saatana, ei mennyt siihen mukaan. Oho! Tää on kyllä liian hyviä nää survit meikäläiselle tänään. Jaa, okei, Distortion pelaaja. Nyt lähtee. Jos lähtee. Ja laitti löytyy tietysti. Ei se mennyt siitä, mitään helvettiä. Tää, niin kuin mä sanoin, tää kartta on peräseestä. Ei tässä ole mitään hauskaa tässä kartassa. Nytkin mä joudun veikkaamaan tosta meneeksi. Mä joudun feikkaamaan tän, koska mun on pakko. Toi todennäköisesti väistää se joka tapauksessa. Niinhän se tekee aina. Niinhän surri tekee aina. Ja tää menee V-pohjassa, koska miksi en menisi. Koska pakko päästä pihalle ja kaadassa. Oli vörtti. Vörtti shotti. Lyhän tätä, jos mä pystyn, silloin sprint firsti, koska miksi sillä ei ole sillä. Onhan se juossu se, mä olin aika varmasti juoksesi. No, niillä on medaareita kaikilla lähestulkoon, se nyt haittaa. Noiri ehkä saattaa kääntää tän peliä. Kun on tämmösiä saatanan. Mihin se mahtuu mennä? Siis juoksi ihan oikeesti tänne jonnekin. Mä rikon tänne ja palaan koukulle. Koska mä tiesin, että siellä on joku. Mun pitäis periaatteessa tunneloida toi, niin ehkä nää saattais aktivoitua vähän teki jotain muutakin kuin genejä. Oli vörtti. DS, eni DS. Ei ollut, tiedän kellari. Mut jos siis saadaan sinne asti. Siitä voidaan saada pientä value, koska meillä on toi deadlock. Ei vittu, tänne on muuten pitkä matka. Miten tällä onkin? Tänne onkin näin pitkä matka. Tois melkein päässyt irti. Niin kuin näette, siellä tehdään genejä antaumuksella. Mitään muuta ei osata tehdä kuin generaattoreita. Okei, tossa on survi oli. Tai oli. Se mennyt siitä, okei. Interesting.
Mä potkasin tätä ja katsoin kenellä muulla on Destruction, jos mä pystyn. Okei, okay, ne on ton alhaalla. Toi yksi menee tonne. Okei, okay, ei uskaltanut mennä. Vähän mä meni ohi, toki mä oon paska. Well. Jaa, siitä. Pois pelistä. Paitsi että, kun näillä on se speedy boosti, niin siinä kestää 100 vuotta, että se on pois. Mä en osunut siihen toiseen, toi pelassa hyvin toi fengi. Vai fengiksi ole tässä. Okei, okay. Se vie mut pois tuolta keneeltä. Yllätys. Mä vien sulta nyt tän medarin. Sä et uskalla jäädä sinne, koska sä otit osumaan. Ihan perussurvin varmein. Tai mind. Nehän tekee tällä ja aina. Se vei mut varmaan ehkä just sen takia tänne, niin kuin mä sanoin, että tuolla on noi generaattorit. Okei, okay. Jos toi on... No joo, mininkin on tekemä. Kuva, ei voi mitään. Laajan lamppua kai. Mitä? Hetkonen! Miten? Se teki ton? Olis mun takanakin survi? I don't know, fucking get it, but... Arvasit, että sä väistäisit. Nyt tää mennään tunneloimaan. Mun on ihan mahdoton puolustaa näitä kenejä, koska toi yksi on mainissa. For real. Se meni tonne. Hyi voi. Pengin perään vaan. Toi lagi viikki. Ei ehtinyt mennä paskaan. Nyt se menee kellariin. Kua ei pelasta kukaan sitä palletilta. Ja sä menit siihen. Joo, se oli ihan fiksu pelaus. Mikä tän hyöty tai idea niinku on? Ajattelet sä, sun kaveri tulee pelastamaan. Tai toi Jonah. Tää alkoi ihan vitun huonosti. Mä sain jotain aikaiseksi, koska mä pelasin tosi... ilkeästi. No, annetaan pieni chanssi niille. Okei. Okay. Sprint first. Yllätys, yllättynyt käsi ylös. Lähti tonne. Luultavasti se ei ole tullut tulla takaisin hetkeen. Mä en potkaise nyt sitä, koska mä näin sen survin lähtevän, niin mulla ei ole mitään järkeä. Okei, okay, interesting. Okei, okay, se oli hiilaamassa. Eli mä oon palata vissiin genelle ihan rohkeasti. Okei, okay, sekin oli hiilaamassa. Interesting. Tää on vähän huono homma. Oho, se oli hiilaamassa lähempänä kuin mä ajattelinko. Not good. Aha, se veti tuota yläkautta. Mä oon yllättynyt. Hän oikeesti, mä oon yllättynyt. Joo, mitä sä ajattelit tehdä? Ei tossa on mitään järkeä. Mun mielestä. Tehdään tässä näin. Mä tiedän, että tää on ainoa generaattori, mikä on... Ei oikeesti mee tosta. Mitä helvettiä ihan oikeesti. Vedin sen muuten väärään kohtaan ton paskan. Tai... Siis ihan oikeesti, tää oli oikeesti näin paska, tää kaveri. Näettekö? Mä mindgameasin itseni, koska tää on näin vitun huono. Tää on siinä palletilla. Miten se päätyi tohon palletille? Kysykö vaan. Miten se päätyi tohon? Miten se päätyi tohon palletille? Tuo tuolla ylhäällä ne on molemmat mainissa. Okei, okay. Hyvä juttu. Joo,
Näiden kaikki... Mä otan painetta vähän, tai aina näille painetta. Nää antoi mulle painetta alussa, nyt on mun vuoro. Ei tää ylety edes tonne asti, mä en tiedä miksi mä yritän, mutta tota... Joo, tee sitä! Oo. Joo. Okei, kaveri. Mä kävin hakee sen. Ei edes ole SPF tai mitään. Ei ne oo vaan hyviä pelaamaan, sen takia. Tehdäänpäs näin. Tiesin. Tässä käy näin. Tiesin, että se käy näin. Niin voi olla adrenaliina. Päätin ennen liini, mutta... Aha, sä et siis lähtenyt. Ohoja. Mä en oikeesti ois uskonut, että sä menet tohon, mutta sä menet siihen. Okei. Okay. Sulla oli tollanen. Heitetään sut häkkiin. Nyt tässä kohtaa. Se fengi saa sen genen varmaan valmiiksi kohta. Hän on pakko saada se. Hän on pakko. Tätä ruoho on pitkää. Fengin pitää tehdä nyt semmonen kova ratkaisu ja... Se päätti, että se tekee tämmösen ratkaisu ja se lähtee hakemaan ton yhden tuolta. Se meni sinne alas jo! Vittu se on nopee! No tottakai kun adrenaliin. No niin Fengi, sit täytyy ottaa protektia Jonahille. Easy peasy. Tadaa! Surprise! Mitäs tähän sanotte? Nyt se unbreakable. Jonahilla oli unbreakable. Mun mielestäni. Ja pelataan ihan safeisti, koska nää survitkin pelaa safeisti. Ne vetää V-pohjassa ja... Tälleen. Ah, sä nyt noin. Joo joo. Nyt täytyy toivoa, että siellä on... Täytyy toivoa vaan, että sun... Tämä on oikeesti tekisi sun kanssa. Miksi mä käyttäisin edes tota? GG, easy. No niin, Fengi. Näytä se UP. Tää meni just silleen, kun mä suunnittelin tän. Siis ihan just niin. Mä halusin siis, että Fengi se joutuu tekemään ratkaisun, että se hakee kaveri häkistä tai finissaa kenen, ja se teki just sen, minkä mä halusin. Juurikin sen. Koska mä saan noet valuen siitä sitten. Edes kerran elämässä. Joo, se oli semmonen. Se alkoi aika keinosti, mutta se päätyi lähettyä tosi hyvin. Kuitenkin. 4K ole yllä. Noet carries! Noet kerran. Joo, tuli tossa kyllä tosi ilkeästi silti pelattua. Sillä nyt ei vaan voi mitään. Joskus täytyy tehdä ilkeitä tekoja. Varsinkin, kun se edellinen matsi oli ihan karsee. Mä en tiedä, oliko toi sarkasmia, mitä se sanoo tolle. Ah, okei. Okay. Nyt mä ymmärrän. Thanks, Mac. Oli pakki kirjoittaa. Joo, siis mä ymmärrän, että se olisi vihanen siitä, koska se meki toisen sille generaattorille. Olikohan sillä ei ollut tota bondia, mutta katsotaan näiden perkit. Pengillä oli laitti, deja vu, resilience, adrenaline, eli yllätyksellisesti taas niin kuin hyvää perkkiä. Deja vuhan on ihan hyvä. Megillä oli blood rush, aika harvinainen perkki, en kyllä uskalta sitten ottaa. Windows of opportunity, sprint burst, distortion, siellä oli yksi distortion ainakin. Jonahilla unbreakable, jonka se pääsi käyttämään, off the record, solo survivor, off the record, denied. Ja sitten Sprint Bursti. Ja Elodiella oli Windows of Opportunity, Bondi, Light ja Distortion myös. Eli siellä oli kaksi Distortionia. Ei nää ollut millään kevyillä varustuksella lähtenyt nääkään kaverit. Elodiellakin oli Ring. No, mutta oli siellä yksi Bondi. Oli vaan, se olisi tarvinnut vaan olla Megillä. Mutta se Megi oli ihan oikeasti ihan vitun outo. Siis mun on pakko sanoa.
Siis mä mindgameasin itseäni koko ajan siinä, koska mä ajattelin, että se olisi niin kuin älykkö, että se niin kuin pelästyy sitä mun redsteiniä ja hyppäisi alas. Mutta mitä kävi? Mä sain ilmaisen osuman. Mä olisin saanut ilmaisen osuman, jos mä olisin vaan juossut sinne ylös. Niin kuin siinä kävikin, niin kuin huomasitte. Mä olisin vaan juossut sinne ja lyönyt sitä. No, ei voi mitään. Nyt kävi näin. Mutta voi ei, Elodien 6300 pistettä. Piti tunnelata voiton takia. Noidin varaa vähän tuli pelattua ja suunnitelma tuossa lopussa onnistui. Olen tyytyväinen lopputulokseen. Se on niin, että Chains over Friends, muistakaa tämän. Tämä. Siis periaatteessahan toi peli päättyi tolleen Fengin takia. Koska Fengi halusi sen adrenaliinin ja se sai sen. Ja mä nyt otin sen riskin, että se ei ehdi tekemään sitä generaattoria valmiiksi ennen kuin mä oon saanut ton mekin koukkuun. Ja sit mulla oli aikaa juosta vielä sinne häkille. Mä löin Fengin maahan, koska totta kai mä lyön sen. Ehdottomasti. Noidi. Ja sitten ota junahin kiinni. Ja pelasin sen seippisti. Koska mitä nyt mulla useasti näitä pelejä on, näitä, niin kuin nämä pelit on välillä ollut semmoisia, että sun täytyy pelata seippisti, koska ne survit osaa tota mindgameata, tota poweria. Ne väistää sen kyllä, jos sä niin kuin käytät sitä joskus, ei tietenkään aina. Ne ei väistä sitä silloin, kun ei odota sitä, mutta ei koskaan tiedä, mitä niiden päässä liikkuu. Mutta kun näiden varusteita kattelee, niin kyllä ne on niin kuin tullut selkeästi voittamaan. Mutta eivät voittanut tätä peliä. Tämä oli hyvä matsi. En tiedä, oliko tämä parempi kuin ensimmäinen. Tämä pelattiin huomattavasti safeimmin kuin ensimmäinen matsi. Ensimmäinen oli ehkä silti omalla tavallaan näistä paras. Siinä mielessä, että mä pääsin oikeasti tekemään hienoja iskuja powerilla. Toinen matsi oli vähän semmoinen meh. Se oli niin kuin meikäläisen päältä juostiin vaan yli. Joten siinä virheen kyllä, että olisi pitänyt antaa siinä toisessa matsissa vaan sen aulan alakinen mennä ja palata sinne kellariin ja ottaa kontrolli takaisin ja antaa surveille painetta, mutta nyt mä mokasin siinä. Ja peli meni semmoiseksi 8-2. Ei se välttämättä olisi enempää ollut 2-2 siitäkään huolimatta, mutta olisi voinut tehdä paremmin se. Mut hei, höpinät sikseen. Kiitos kun katsotte tämän videon. Nähdään seuraava videon parissa, joka luultavasti on myös tähän sarjaan liittyvä video. Se on moro!